No niin, pikku hevi höpön assut siellä kotisoffillanne. Täällä moottorin jyrinän tyhmä aikuinen kiertueen toinen legi eli jalka. Itse asiassa tämähän on jo ties kuinka monesti jalka, mutta tämän kuvaradiotaltioinnin toinen osa. Oliko nyt sitten selkeätä? Taas lempipuuhassamme. Kaikki sanoo yhteen äänen, roudaamassa. Niin. Milläs vempeleillä mä oon saanut? No niin. Se ainut on reikä jalassa. Oliko sillä on siis reikä jalassa? Kyllä. Tämä on mahdollista vain laulajille. Heräsin aamulla ihmettelin, että mitenkäs noin sukka on noin tahmea. Katoin, siinähän on reikä. Tahmeudessa reikä. Kyllä, tahmeudessa. No niin, kuten huomaatte, niin tosiaan kukkokone ei ole vielä päässyt laulamaan. Eli elämme hevimuusikon lempivuorokauden aikaa. Joko taas. Pimeyttä. Hei taas, tässä sitä mennä. No niin. Niin, kuten näette, siinä on kyltti, josta kukaan varmaan ei nähnyt yhtään mitään. Siinä luki Tampere, jonne emme kuitenkaan ole matkalla. Hyvä. Ei. Kuten alkuteksteistä varmaan näittekin, olemme matkalla Kauhajoelle. No niin. Olemme edelleen... Olemme edenneet matkallamme 5 kilometriä ja johan se on jo aika ensimmäisen stopin. Ja nyt joudun lapsukaiset paljastamaan teille salaisuuden, miten oikeasti muusikko tienaa liksansa. No niin. Näin. Mitä musiikkia? Mitkä näkyy? No niin, johan se oli taas pienen välietapin aika. Täällä kitarapartio. Hei. Uhkumme intoa, odotamme keikkaa. Katsotaan, onko tunnelma korkealla myös täällä. Ehkä en lähtisi sanomaan ihan samaa. Siellä sitä menee bändikamat. Tuo näkyy joku lätäkkä. Oh. Voi vannahinen. No niin, keikkapaikka me täällä Kauhajoella. Räimiskä-niminen pytinki siinä. Matkahan sujuu turvallisesti ja oli täynnä jännitystä. Ja keikkasali tyhjänä toistaiseksi. Back in the dead. No niin. Hyvää päivää lapset. Kauhajoki 26.11. Moottorijyrinä näyttää jälleen kyntensä. Lehtiin on mainostettu, homma on hoidettu. Eilisaamuna on ilmestynyt kunnallislehti, johon on tullut buffi, josta puuttuu kellonai. Onpa siinä komean kokoinen vahvistin. Missä se olikaan se minun kitaravahvistimeni? Oi jummi jammi. Ja tosi elämän MacGyveri keksii ratkaisun. Soittaja on valmiina, on soittamaan heviä. Joo. Ei oo väliä mikä paikka on, kohta hyvä. Aleksi vaan pilailee, ei se oikeesti noin. Se on hauskaa! Kaikki nähti julista. Nyt on rock-spektaakkelin henkeä ilmassa, on huikea valoshow. Ei mitä karismaattisin. Pääjehu. No niin. Kyllä. Nyt on kuule pelit ja pensilit. Taistelu valmiina. Mä keittelin
pikku hevarit siellä tämmösen uuden riffin. Näin. Joo, näytäpäs niitä potikoita sieltä kätesalta, mitä laitetaan sitten soiton aikana. Mitä enemmän nappeja tietenkin sen parempi, että mulla nyt ei ole tässä ihan hirveästi nappeja, mutta niitä joku. Nappia ja lärpäkettä on. Katsotaanpas tuonne taakse hieman, minkälaista potikkaa ja napikkaa sieltä löytyy, mitä pystyy sitten soiton aikana tai soiton jälkeenkin säätelemään vielä. Juu, siellä taitaa olla... Kivasti valoja, myös valojen määrä on aina positiivista. Juu. Huomaan basistin vehkeessä... No niin. Sitten hieman. Tässä hieman näkymää lavan täältä reunalta ennen soitantoa. Tarkoitus tulla tuolta. Sitten... Jahas, sieltä kuuluu ääniä. Koputetaanpas oveen. Ollaanko siellä valmistautumassa? Pikkuhiljaa. Laittaudutaan koreaksi. Koreaksi, joo. Ei kiinnaksi. No niin, se keikkahan oli sitten siinä. Taas on lisää pikku hevareita maailmaan. Niin. Hip hip hurraa! Hip hip hurraa! No niin. Päivää lapset. Nyt tulee tehtävä. Olemme syömässä paikallisessa kauhiukisessa pizzeriassa pizzaa. Mikä ei kuulu joukkoon? On haarukka ja veitsi, lautaspino, on oreganoa, on tabamaskoa, tabamaskoa ja ketsuppia. Mikä ei kuulu joukkoon? Käykää keikalla, niin... Käykää. No niin. Seuraavaksi hieman huumoria. Se on jää. No niin. Ja. Mistä kummasta tässä on kyse? Ihmettelen seuraava vaan. Seuraava jakso. Jani Landén ja lohkokeva. Det finaste jag vill lägga att vakna med dig när morgons jag såg. No niin, täällä sitten taas mennään toisena päivänä. Hip hip hurraa! Hip hip hurraa! Spöken är död! Hip hip hurraa! Där kommer spöken som... Käy. Basistin päiväkirja, otos numero 2. Unohdit, no niin. No niin. Ai niin, se oli tärkeä. Tota noin niin, tänään ollaan Hirvensalossa. Sali on vielä tyhjä, kuten näette. Ainoa, mikä tässä keikassa on hassua, on se, että tänne on tulossa syntymäpäiväjuhlijoita, jotka tulevat sisään ilmaiseksi sopimuksella. Ja luultavasti ketään muita ei tulekaan, koska keikkaa on unohdettu mainostaa totaalisesti.
mainostaminen on tapahtunut Facebookissa eikä missään muualla. Se kiertue oli sitten siinä, pojat. Oli lystiä, oli heviä. Oli vaikka sun mitä. Spekene dead! Spekene dead! Joo. No ei muuta kuin naasti dunkkista odotellessa kohta.